Köpen sen skämt ett dag i mig. Ja, jag gör det. Okej, jag gör det. Vill du se kaka? Nej, det är inte så här. Jo. Mä aloitin siitä. Anberista oli näkyy. Jag går in med det här till niinku, päästikö se noista samoista vai? En muista, että lähtikö se frisbeli noista samoista vai? No just semmonen optimaalinen, että silloin tuolla. Voihan se olla, että se myös vielä niinku... Ja kun vähän alempaa se vasen, niin se on sieltä ihan hyvä. Jos on tullut tuloksia, mutta... Laittaa vasemman huukin sinne. Sitten se... Saanut käyttöön. Niin. Onko se Timo-ohjelma? Niin, mutta silleen kuitenkin periaatteessahan niissä on aika sama. No verran tähän. Siis kuitenkin kiire nyt siitä. No, mä haluan. Niin, joo. Laitan oikealle. Tästä on tuo loppu. Se oli kyllä kiva huomata, että se oli se vaihteli se ohjelma tavallaan. Ei ollut niinku vaikka kahden jotain sormivoimapäivää peräkkäin, vaan erilaista. Niin se oli nivelille sillä aika jees. Joo, joo. Se on perus omasta kiipeilys, mikä on semiläheistä maksimi aina niin, että tulee. Ennen kevättä aina hajoaa joku sormi tai... Siltä mä onneksi välttynyt, mutta just semmoista, että menee helposti siihen, että hinkkaa aina vaan. Mm. On se halli niin pitkä, ettei kusseet enää, kusteet mee. Ja... Sitten sen jälkeen mä tuon vaan, puristan sen kasaan, otan oikealla kerran tuon. No sitä me et mieti, että se pitäisi kokeilla sieltä lopuksi vasemman jaan tuonne lipalle, mutta se on hyvä, se oli jo. Just se, mitä sä teit tässä. Vähän alttania kiinni. Mikähän tää oli, se oli tossa tää dippu. On.
toinen oli siinä ilman kengästä, mä olisin siinä malalla tarkaan. Se ei välttämättä ole itseasiassa auttanut, että on tässä tuota... On tosi lämpi otsa. Se on mukava laittaa. On tota, että on vaan istunut tässä korean rytyssä. Ei, mä kävin tuolla kävelemässä. Tää vähän käydä jokin päin. Ja siellä pysyy lämpö, mutta ei niin. Koska tossa kyllä vähän viilettyy. Kama. Joo. Joo, tässä alussa ei ole niin kuin nyt mitään vaikea, tai ei oikeastaan sitä. Se kohtaa silleen, että ei se ei ole kovin häppöinen ja sitten se on lähden vaan korkea. Ja sitten se on lähden vaan korkea. Sehän on ehkä 6C. Jes, se sai uuden, yhden 6C lisää tiklistä. Siellä riittää kyllä sitä tekemistä. Muuten. Sitten täällä on kuitenkin muuten niinku semmosia oikeasti hienoja. No joo, ja esimerkiksi se Hallon pingviini kannattaa. Ei, se on semmonen hieno klassikko. Tämän kokeilin. Likarpäivänä kyllä oikein ahkasin. Sit siinä on tota, sitä vastapäätä on se Haipaala. Aika helppo, 7B. Joo. Se nimi Haipaala. Joo. Oh. Come on. Come on, noni. Yes, noni. Come on. Joo. Yes, hyvä. Hieno. Niin mä mietin, että mä voin edes siinä toi tolleen.